Oikein hyvää sunnuntai-päivää. Puolipilvistä päivää, 7.7. päivää. Tänään kuvaillaan sitten pomostelua. Ja mitä pomosteluun tulee, aina pitää olla vastapuoli, eli työväen edustaja. Se olen minä, ja siinä on toinen. Sorronyössä tässä taaperretaan. Sorronyössä. No, minkäs teet? His name is Zorro! Tämä tosiaan muutaman kerran reistaa sinulta ääni. Joo, näin mä tehdään. Näitä rytmikkäästi. Hyvät naiset ja herrat, siinä on meidän äänimiehemme Jumu Spider Hämis. Onkos meillä spreimaa? Ja täältä löytyy. Hei, nyt tulee joku. Hei! Taitaa elokuvatähtemme saapua. Kelloa. Ajaa, sä kun 4 tuntia myöhässä. Neljä tuntia myöhässä. Ei ole paha, hei. Ottanut vielä, kävi tällään niin sanottu aloittelijan virhe. Ei mitään. Heippa vaan, Tummajoki. Virtaa jälleen, saamme pomon paikalle. Hyvät naiset ja herrat, Tuomas Gusev. Huomenta. On aikainen aamu. Ei välttämättä niin aikainen kuin moni voisi kuvitella. Mutta ehkä olemme siellä norjalaisella saarella, missä ajan käsitettä ei tunneta. Mutta sehän oli muuten jotain mainoskikkailua. Sehän on ihan tästä buussattu. Ai Utoja saa. Ei se. Vittu, haettiinko se mun jatko johon? Niin mä ajattelin, että se haettiin mun jatko johon tietysti. Tämä on ääni. Tämä on kamala. Hyi. Pahoittaa mieleni. Joudun käymään terapiassa. Vaimo ei tykkää. Saatan joutua heräteostoksena ostamaan uuden auton. Do you speak pomo? Svenska flickor knulla bra. Pomojen suuret palkat voidaan selittää 3 V:llä. Vastuu ja voi voi.